Moi! Tervetuloa kanavalle ja tervetuloa uuden videon pariin. Tässä onkin hetki mennyt, että on tullut video tänne YouTubeen tehtyä. Joka tapauksessa niin tämä kesä on ollut vähän erilainen mulle, sillä yleisesti sillä kun kesä alkaa ja kevät loppuu, niin mulla on ihan hirveä tohina päällä. Mä tykkään tehdä kaikkia rakennella ja piharemonttia on tässä tehty niin kuin parina viimeisenä vuotena, niin kuin olette ehkä täältä YouTubesta nähnyt. Nyt on jotenkin ollut vähän erilainen kesä. Mä en oikein tehnyt juurikaan mitään semmoista isoa remonttia tai projektia. Että oikeastaan kaikki mitä on tehnyt niin on ollut hyvin semmoista pientä ja vähäpätöstä. Ja en oo sit viittinyt videoitakaan kuvailla. Jostain syystä ei vaan sit on mukaan ajatellut silleen, että ei tää varmaan ketään kiinnosta, jos mä nyt jonkun ruuvin kiristän tai saranan rasvaan. Mutta nyt tää kesä, mä olin muutenkin ajatellut tän kesän silleen, että kun mähän näitä videoita tein, aloitin silloin 21 vuonna, kun mä tilasin sen kiinalaisen minikaivurin. Ja sitten mä kaivoin sillä talon ympärrykset auki ja mitä kaikkea. Ja sitten viime vuonna, 22 vuonna, niin mä tein tuossa alaeremontin myöskin sillä kiinalaisen minikaivurin avulla. Ja siitä tuli aika aktiivisesti kuvattua. Ja täytyy sanoa, että noin kuin yksin tekee ja sitten kun kaksi kesää meni hyvin pitkälti oikeastaan käytännössä tuollaisessa piharemonttien tekemisessä, niin mä ajattelin sitten, että tämä vuosi, tämä 23 vuosi pitää olla vähän rennompi. Mä haluan vähän myöskin vähän nauttia, elää hetkessä. No, onhan se tietysti hetkessä elämistä, kun kaivaa minikaivurilla salaremonttiakin, mutta no, ehkä sä ymmärrät, mitä mä tarkoitan. Et tarkoitus oli ottaa vähän rennommin. Tarkoitus oli kuitenkin tehdä tänäkin vuonna jotain, mutta mä ajattelin, että mä en ota siitä mitään stressiä, että mä teen, jos mä teen. Ja enpä sitten oikeastaan ole tässä tehnyt vielä mitään. Älä kuitenkaan huolehdi tai huolestu. Tarkoitus on kuitenkin näitä videoita tänne edelleenkin tehdä, mutta tässä tuli vaan tämmönen tauko nytte. Ja nytkään mä en oo tarkoitus tässä videolla mitään sen suurempaa tehdä, muuta kuin että kesäloma olisi tässä alkamaisillaan ja olisi tarkoitus lähteä kesälomalla vaunureissuun ja mikä sen parempaa kuin vähän katsella tota meidän uudehkoa hankintaa, eli asuntovaunua tossa läpi ja mä en tiedä, haluatteko nähdä, miltä salaremontti näyttää niin kuin talven jäljiltä. Tässähän itse asiassa oli se paikka, mistä se meidän perustus oli pikkusen notkahtanut. Ja tässä tätä nyt sitten näkyy ja siellä on vanha kunnon työjuhta. Itse tehty kuormaa ja edelleenkin odottelee vaan, että kunhan pääsis hommiin, mutta ihan hirveästi tässä hommaa ei ole ollut. Mutta edelleenkin käyttökunnossa ja jotain pientä niin kuin näkee, niin siinä on noin mun itse tekemät trukkipiikit, niin sillä jotain olisi kuljeteltukin, mutta tältähän tää niin kuin näyttää täällä talon ympäryksessä, että tänne on polkupyörät jo löytänyt paikkansa ja hommat on siinä mielessä vähän kesken vielä, että kaikki pintatyöt pitäisi tehdä ja tässä nyt ollaan, kun tässä ollaan tässä talon takapihalla, niin täällä on tämmönen penkere tässä. Niin tää pitäisi tehdä tietysti loppuun sitten tässä maisemoinnin yhteydessä, mutta en tiedä tuleeko olemaan vielä tämä kesä. Aika näyttää. Ja jos kattelit mun salaremonttivideot silloin, niin tämähän oli mulle tosi haastava tehdä, kun tässä oli nämä tämmöiset pilarit. Ja tässähän niin kuin on terassi ollut meillä ja tulee olemaankin, mutta sitäkään en ole vielä tohon tehnyt. Mutta sekin on tarkoitus tässä tehdä. En tiedä, tapahtuuko sekään vielä tänä kesänä vai sitten vasta tulevaisuudessa. Mutta jos oli tarkoitus vaan näyttää, että miltä täällä niin kuin näyttää nyt sen jälkeen, kun niin sanotusti salaremontti valmistui, niin ei tää on muuttunut miksikään. Ja ihan hirveästi tässä ei ole maatkaan painunut oikeastaan. En ole oikeastaan huomannut juurikaan semmoista painumista tämän pinnan osalta. Muuta kuin itse asiassa yhdessä paikassa käydään kattoa. Tässä näkyy tämmöistä pientä painumista. Mulla on tossa toi teleskooppi vähän tolleen tuettu. Eli tässähän menee toi purkuputki salaoja ja sadevesille. Se menee tuolla tosi syvällä maalla ja tähän tuli sitten pintaan niinku savimaata, multa maata, mikä no savimaata se oikeastaan on, niin silloin kuormaajalla tohon ajoin. Ja se on aika paljon tosta painunut, mutta tässähän täytyy sanoa, että tässähän oli
Mitä tässä oli? No niistä videoista nyt varmaan näkee, mutta ainakin 2 metriä on syvä toi kaivanto tossa, että sitä en saanut niinku tiivistettyä, kun semmoista kuivaa maata siihen sit ajoi, niin se ei tietenkään oikein tiivisty noilla mun laitteilla, niin se on tosta vähän painunut, siihen pitäisi vähän täytettä laittaa lisää, mutta se on ihan hyvä nyt niinku nähdä se, että miltä se näyttää. Tosiaankin sitten kun tulee semmoinen sopiva hetki ja sopiva fiilis, niin sitten voi ajaa tuohon täytemaata ehkä vähän multaakin päälle ja pistää tähän vielä uudestaan nurmikon siemenet. Tähän tuli silloin pistettyä tähän selän taakse. Tää platta niin sanotusti tuli tästä niinku muotoiltua vähän uudestaan, kun siinä oli vähän semmosia muotoja, mistä mä en oikein tykännyt. Ja eipä toi ruoho oikein tässä savimaassa lähtenyt kasvamaan. Täytyy vähän panostaa siihen ehkä enemmän jatkossa. Ja tää kesä, tää 23 kesähän, niin tää on ollut tosi kuiva ainakin täällä Etelä-Suomessa, että vettä ei ole hirveästi tullut. Ja sitten kun on toi oma rengaskaivo, niin sielläkään ei liikaa vettä ole ollut. Tässä on muuten, katsotaas. Tähän tuli muutamia hedelmäpuita laitettua, niin ne on ihan, suuri osa on ihan hengissä. Ja siis viime syksynä, 22 syksynä, niin nää on ihan hyvän näköisiä. Ja joissain näissä oli ihan, saattoi olla jopa jotain pientä hedelmää tulossakin. Tuolla ainakin näkyy. Niin omena on tulossa jo. Oh, tuolla oikein paljonkin jo. Ja tässä oli jotain omenaa, päärynää ja sitten oli kirsikkaa. Ja tämmöistä pientä maisemointia tuli jo silloin viime syksynä myöhään vielä tehty. Tosiaankin tarkoitus olisi nyt tätä asuntovaunua vähän katella läpi. Ihan hirveästi ei tarvii. Mehän käytiin tuossa sillä muutama kuukausi sitten reissussa. Ja siinä ei mitään kovin isompaa niin kuin semmoista sanotaan murhetta ollut tai semmoista estettä, minkä takia sille uudestaan voisi lähteä. Mä oon pikkusen parantelen sitä tähän reissuun, että aina kun, mä tarkoitan sitä, että kun käy ensimmäisessä reissussa tommosella uudella hankinnalla, niin siinä alkaa huomaan niitä, että se on siitä todellisia tarpeita, mitä siellä reissussa olisi kiva olla, mitä vaunus olisi kiva olla. Ja niin tollakin kertaa, niin muutama juttu niin kuin pistin merkille, että ne olisi kiva ehkä seuraavaa reissua saada sitten laitettua, niin käytäis kattoo. Lintukin on kakannut tuohon, hyi! No niin! Ihan ensimmäisenä, niin mä osin sitten tänne telkkariin. Tää oli itse asiassa jo viime reissuunkin hommattu, mutta en uskaltanut jättää sitä silleen, kun se oli. Niin kun tässä vaunussa siis ei ollut telkkaria, kun me ostettiin tää, mutta se oli TV-teline, joka oli tuolla ylhäällä. Ja se on tommosessa niinku, mä en tiedä mitä matskua tää on, mutta se on niinku tosi hepposesti oli tossa kiinni. Ja se oli semmonen käännettävä TV-teline ja se kyllä näytti siltä, että se ei kyllä siellä pysy niinku ajon aikana. Niinpä mä tein tähän tämmösen ihan kunnon teline ja tää on nyt oikeesti kunnon tämmösessä seinässä kiinni ihan läpipulteilla. Ja nyt ei kyllä varmasti tule ja tää on aika kiva paikka, tätä voitais käännellä. Sitten joko tonne niin kuin olkkariin päin tai sitten, jos haluaa tässä sängyssä katella, niin käänteleminen onnistuu tosta. Mutta mitä mun tarvii tehdä, niin mun suuri projekti on siis näiden johtojen vähän siistimmin laittaminen. Käytännössä pujotella tuolta takaa ja mulla on tuolla 12 voltin pistoken, niin sinne sitten saa ton pistokkeen kivasti. Niin, siis telkkari toimii 12 voltilla, niin joskus reissussa huomasin, että olisi ihan kiva, kun olisi telkkari, niin voi pistää tuosta vaikka YouTuben pyörimään tai sitten katella ihan vaan jotain telkkaria, että kotona aika vähän tulee telkkari katseltua, niin lomareissussa se voisi olla ihan kiva välillä vähän ottaa rennosti. Ja toinen juttu onkin tuossa laatikossa, mutta sitä ei vielä katotakaan, katsotaan se vasta kohta, että tämä onkin ehkä se jännittävämpi juttu mun mielestä.
Mun mielestä menee nyt ihan siististi. Vähän on johdot tulee tuohon näkyviin, mutta ei vitti tehdä semmosia mitään niinku radikaaleja asennuksia tämmöiseen vaunuun, kun ei tiedä sitä aina, että pitääkö tätä lopuikää vai ei. Mut nyt ne menee mun mielestä ihan siististi tuolla, ja sitten ne menee tuolla ylhäällä ja tuolta tolleen. Kivasti, ja nyt voitais kokeilla, että lähteekö telkkari vielä päälle ja näkyykö kanavat. Siitä kokeillaan virrat päälle. Automaattinen kanavahaku. Hyvin toimii. Sitten olisikin aika tämän mielenkiintoisen paketin. Tää on oikein, tää on hyvä. Kolme laatikkoa ja ensimmäinen Mopekan kaasupulloanturit. Tätä nyt on niin paljon puhuttu ja kehuttu ja höpötelty tästä. Ja itse asiassa mulla se varsinainen syy näiden Mopeka-antureiden hommaamiseen oli se, että meillä on semmonen, onko se Truumatikin valmistama semmonen ultraääni-anturi, mikä laitaa siihen pullon kylkeen ja sitten se piippaa. Niin se meni rikki, se ei kauaa kestänyt ja takuu tummessani. Ei siinä sitten auta muu. Ei auta itku markkinoilla, vaan ajattelin sitten, että siirrytään nykyaikaan ja hommasin kaksi tällaista Mopekan anturia. Nämä on nyt näitä uusia Pro-versioita. Ja tuli suoraan Amerikasta Mopekan valmistajalta. Ja tämä Mopekahan on niinku, mä ajattelin, että tämä on joku varmaan joku etelä-eurooppalainen valmistaja, mutta tämähän on ihan amerikkalainen merkki. Ja tekee myöskin sotilasteollisuudelle esimerkiksi kaikenlaisia juttuja, antureita, joten ilmeisesti kovinkin laadukkaasta merkistä on kyllä kyse. Ja siinä mielessä uskalsin hommata. Ja tämähän on aika, pitäisi olla aika helppo homma. Täällä on ohjeet, ei muuta kuin appi sovelluskaupasta. Ja sitten ei muuta kuin laitetaan se tonne pohjaan ja sinne voi vähän tätä rasvaa laittaa ilmeisesti. Tässä tulikin joku pieni rasvatuubi oikein mukana. Katsotaan se. Tollainen pieni rasvatuubi mukana. Niin vähän rasvaa sinne pohjille ja anturit kiinni. Ja sitten, koska olen myöskin sen verran vanhanaikainen, niin en halua pelkkää appia. Jos esimerkiksi omaan puhelimeen tulee jotain ongelmaa tai sitten vaunu esimerkiksi käyttää joku muu sattumalta, niin hommasin tämmöisen antureiden vastaanottimen, missä näkyy, sitten voi tarkastaa tästä varmaan nappia painamalla sitten tuon kaasusäiliön tason, eli missä mennään. Tämähän on aika tämmöinen karkea, mutta tämä on tietysti parempi kuin ei mitään, koska nyt kun me oltiin siellä edellisessä reissussa siellä Baltian reissussa, mistä mä taisin jonkun videon pätkää tehdäkin sieltä, joo, tein esimerkiksi Viron Motonetista ja näin poispäin, niin siellä meillä ei ollut mitään antureita, ja sitten kun oltiin vielä ulkomailla, niin ei yhtään tiennyt, miten noi kaasun tasot on, ja riittääkö kaasu, niin piti mennä sille aika säästöliekillä niin sanotusti. Mut nyt ei tarvii hätäillä enää, koska saadaan anturit kohta toivottavasti kiinni, ja nähdään, miltä näyttää, mutta mä rupean nyt hommiin, ja katsotaan, miltä kohta näyttää. Tää oli vähän tämmöstä pientä näpertämistä saada nämä anturit toimimaan, mut kyllä mä varmaan sain ne. Ei toi nyt kovin vaikea siis oo toi asennus, mutta hetken siin joutu niinku lähinnä toi synkronointi. Eli saa, kun mulla on kaksi anturia ja kaksi pulloa, niin saa ne niinku, tiiäksä, oikein päin tonne niinku vastaanottavalle puolelle sitten. Eli mä tein silleen, että mä ensin synkronoin tonne appiin ja sitten tohon vastaanottimeen. Eli tähän näin. Eli tässä toimii, mä hetken tosiaan mietin, että saaks tässä niinku molemmat samaan aikaan toimimaan, mutta nyt näyttää siltä, että saa. Katsotaan tänne kaasupullon pohjaa. Eli siellä on anturi ja toisessa pullossa, tuolla noin, on toinen anturi. Ja nyt sitten jos tästä katsotaan, niin katsotaan toi ykkös anturi. Se on tuolla noin, siellä on kaasupullo täynnä
ja sitten tämä, mikä on tässä mun jalkojen välissä, niin sielläkin on kaasupullo täynnä. Tämähän on aika karkea, tämä mittari. Eli katsotaan, miltä toi nyt näyttää tuolta puhelimen appin kautta sitten. Eli jos me verrataan tästä, niin mulla on kaasupullo ykkönen, niin siellä on 76%, kaasupullo kakkonen 95%. Ja jos me otetaan tuosta tuo ykkönen nyt näkyviin, niin se näyttää täällä, että se olisi niin kuin mukamas täynnä, kun se on 76%. Eli ilmeisesti tästä mä olin jo aikaisemmin lukenutkin, että tämä on vähän karkea tämä pieni vastaus, jos pelkästään sillä menee. Mutta onhan tuo nyt aika hienoa, että pystyy niin kuin sisältä katsomaan niin kuin noinkin hyvin tuon kaasupullon tilan. Ja tämä appi on kyllä tosi hyvä. Se näyttää ihan reaaliajassa ton. Ja aika näyttää, miten hyvin nämä toimii, mutta ainakin mä oon näistä kehuja muilta kuullut, niin mitä jottei. Täytyy tuosta vielä linnunkakat putsata ennen reissuun lähtöä, ettei pääse palamaan kiinni. Niin onhan se vähän inhottavaakin, kun linnut kakkii. No se lähti helposti. Ei tarvinnut kuin vähän laittaa autoklymiä. Täällä edessä on kunnon köntsä tossa noin. Laitetaan siihen vähän tota. Annetaan sen mehustua vähän sen köntsän siinä. Mähän just tosta tajusin, että mähän en ole siis esitellyt tätä vaunua ollenkaan sen jälkeen, kun tein sen ensiesittelyn. Ja tännehän on tullut muutamia uudistuksia ja päivityksiä jo heti ennen meidän viime reissua. Joten mä voisin nyt tässä kohtaa itse asiassa näyttää nämä muutamat jutut, mitä tänne on nyt tehty. Niin kiva vähän esitellä, mitä on niinku saanut aikaiseksi tuolla esirippujen takapuolella. Ensinnäkin WC:ssä on semmonen päivitys tullut, että tämän hanan mä vaihdoin uuteen, ja tää on nyt semmonen hana, mistä ainakin pitäisi saada. Eli täältä saa vedettyä tän niin kun nousuputken, vai miskä tätä kutsutaan, niin laskuputki. No joku hanan putki kuitenkin, niin sen saa tosta vedettyä, ja sitä voi käyttää vaikka pyllyn pesuun, jos siltä tuntuu. Sen lisäksi kaikki nämä sängyt, tässä on tää parisänky, sekä sitten lasten sängyt, tai kyllä tulla aikuinenkin mahtuu nukkumaan, niin meillä lasten sängyt, niin kaikki on saanut tollaset custom sovitetut päiväpeitot tänne. Tässäkin näkee, niin tässä on tehty tuonne väistö tohon kaapin takia, eli kaikki päiväpeitot on tänne tehty ihan varta vasten. Sekä nyt tietysti on toi telkkari tuolla paikallaan. Näkyy antenni-tv:t, näkyy YouTubet, näkyy Yle-areenat, kaikki mitä ihminen tarvii. Sen lisäksi ne, ketkä tekniikkaa rakastaa, niin täällä on, mä oon asentanut tänne Renogun inventteriin. Ja sitten täällä on toi akunvalvontajärjestelmä, eli käytännössä mittaa tota akun kapasiteettia ja sitten virran ja tehon kulutusta ja näyttää akkujännitteen myöskin. Ja tosta saa sitten napsautettua näppärästi inverterin päälle, jos haluaa vaikka, mitähän mä sanoisin, käyttää yleensäkin verkkovirtaa johonkin, eikä ole sitten saatavilla sitä tuolta niin sanotusti ulkoisesta töpselistä, niin voi sitten ihan omavaraisesti käyttää vaikka kahvin keitintä. Turvallisuusasioista puhuttaessa, niin täällä on, tämä ei mikä turvallisuus, tämä on tämä tavallaan lämpömittari, sisä- ja ulkolämpötila näkyy täällä. Onhan se, jos on liian kuuma, niin siinä voi käydä huonosti. Sitten on palovarotin löytyy täältä, mielenrauhaa, sekä sitten täällä on toi, mikä tää nyt on, tällainen iSense kaasuhälytin, mikä ilmeisesti pitäisi tunnistaa kaasuja. Se on täällä. Ja sitten tänne on myöskin on asentanut tänne USB-latauspistokkeet. Pari tällaista, niin täältä saa napsautettua virrat päälle ja laitettu vaikka puhelimen yöksi lataukseen, jos ollaan omavarasia jossain puskaparkissa. Sen lisäksi vielä, niin nyt on tää
Mopekan vastaanotin löysi täältä paikkaansa. Tämä oli suurin piirtein sama sävyinen kuin tämä jääkaappi, niin mä ajattelin, että laitetaan se nyt tohon noin. Enkä raskinut vielä porata reikiä, laitoin vaan tuommoisella teipillä tosta noin. Tosta voidaan skannata nyt tankki ykkönen ja sen pitäisi kohta löytää se, kun herätellään yhteys. Ja näyttää, että tankki ykkönen, niin täydet palkit kaasua olisi siellä. Ja se sammuu itsestään tai sitten sen voi tosta pistää heti sammuksiin. Tommonen pikkuvaruste tuli kans lisättyä, eli tommonen ihan, mikä toi nyt on, vatupassi molempiin suuntiin. Eli silloin kun etsii vaunulle semmoista pysäköintipaikkaa vaikka yöpymiseen tai yleensäkin pysäköimiseen, niin tästä pystyy vähän katsoa sitä, että miten toi vaunu on, missä asennossa se on. Että toi ei ole ihan absoluuttinen totuus, mutta näyttää hyvinkin suuntaa sille, että onko se vaunu niinku, kyllä sä tiedät. Tästä tuli muutenkin vähän kierrelty tätä vaunua läpi ja katseltu, että kaikki varusteet toimii. Mä kokeilin vessan huuhtelu, se toimii. Tää vessan ja kylpyhuoneen hana toimii, tai no, hana ja hana, siis lähinnä vesipumppu ja silleen, että sieltä tulee vettä. Varmuuden vuoksi en tiedä, tuleeko tarvimaan kesällä, mutta jos nyt sattuisi oikein kylmät säät tulemaan, niin kokeile, että toi Trumatikin lämmitin toimii ja puhallin toimii. Jääkaappi tietysti hyvä kokeilla ja pistää, ja etukäteen pistin sen nyt jo kylmenemään ennen reissua reippaasti, niin se on varmasti sit viileä, kun on tarkoitus lähteä. Ja tietysti ihan keittiöhana ja nää, niin täältä voi kokeilla, että vettä tulee. Ja samoin tuossa kokeilin, niin että kaasulla lähtee toi liesi tuosta pelaamaan, niin sille alkaa olemaan varusteet testattu, että ne toimii. Ja valot tietysti hyvä kokeilla, vai että valot pelaa. Ja sitten tietysti kun liikenteeseen lähtee, niin hyvä katsoa, että vaunun ulkovalot toimii ja renkaissa on ilmanpaine tai näin poispäin. Mutta tästä tulee oikein hieno kesä itsellemme perheelle. Oikeastaan varmaan ensimmäistä kertaa, koska nyt mä oon oikeasti lomalla tänä kesänä. En paina tuo niskalimassa salaremonttiin niin kuin aikaisempina kesinä. Ja muutenkin oma vaunu ja ei ole kiire mihinkään, saa mennä ihan omaa tahtiin ja saa olla viikon, saa olla 2 päivää, saa olla 3 viikkoa, saa olla 2 viikkoa, saa olla mitä vaan. Jotain siltä väliltä reissussa, mitä nyt ikinä, mikä fiilis onkaan ja miten kaikki menee ja ikinä ei tiedä mitä eteen vielä tulee. Mutta erittäin hyvä fiilis, koska mä rentoudun nyt ja rentoudun säkin. No niin, tällä kertaa tulikin tämmönen vaunupainotteinen video tästä, mutta ei se mun mielestä haittaa yhtään mua. Mun on mielestä on ihan kiva esitellä tätä vaunuharrastusta ja mitä kaikkea muutoksia voi vaunuunkin tehdä. Ja mä oon oikein tyytyväinen tähän vaunuhankintaan muutenkin, koska tää sopii tähän meidän elämäntilanteeseen ihan täydellisesti. Tähän olisi muuten tarkoitus tehdä muutamia päivityksiä vielä tässä jatkossa ja tulevaisuudessa, sillä mä haaveilen vähän aurinkopaneeleista. Sekä sitten ehdottomasti mä haluaisin viimeistään niin kuin seuraavaksi kesäksi saada tänne yhden kattoluukun tilalle semmoisen kattoluukkutuulettimen, eli semmoinen kattoluukku, mikä asennetaan tuon vanhan tilalle ja siinä on semmoinen iso puhallin ja siihen voisi pistää niin kuin puhalluksen sisään tai ulos vaunusta ja sillä saa vähän ilmaa vaihtumaan näin kesähelteillä. Se voisi olla ihan hyvä vaihtoehto. Vaihtoehto sille, että hikoilee kuin pieni sika. Mutta nyt tämä video alkaa olla tässä. Kiitoksia ehdottomasti, kun katsoit videon loppuun asti ja oot pysynyt kanavan seuraajana. Jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin pistä ehdottomasti kanava tilaukseen, koska lisää videoita ehdottomasti on tulossa. Pistä peukku, jos tykkäsit ja laita kommentti tuohon alas, jos sulla jää jotain mielen päälle tai haluat kommentoida jotain, niin mua kiinnostaa ehdottomasti. Ja nyt tämä video alkaa olla tässä. Menehän ensi kerralla. Se on moi!